Terve, mun nimi on Kebo, mä oon Idlikseltä. Hello! Alkaako suakin pikkuhiljaa väsyttää jatkuvan mainosten katsominen? Sen lisäksi niitä tulee koko ajan joka paikasta, koko aika, niin ne usein tulee myös väärään aikaan, eikä ne ole aina niin kiinnostavia. Mutta esiksi, että on parempi tapa katsoa mainoksia ja samalla saada jopa palkintoja siitä, että sä kerroit sun mielipiteesi sen mainoksen sisällöstä. Tervetuloa Idlikseen. Idlis on paikka, jossa aika muuttuu rahaksi ja missä mainokset muuttuu yksinkertaisesti paremmiksi. Koko homma pohjautuu siihen, että sun aika säästyy ja että me löydetään fiksumpia tapoja mainostajan ja asiakkaan kohtaamiselle. Sä päätät, milloin sä haluat kuulla ja mitä mainostajalla on sanottavana ja vastineeksi mielipiteestäsi ja palautteestasi sä saat rahanarvoisia palkintoja. Näin yksinkertaisesti se on. Me kutsutaan tätä idlaukseksi. Sä pääset alkuun tosi helposti. Lataa Idlis-sovellus ja luo oma profiilisi. Sen jälkeen sä saat päivittäisiä idlaushaasteita, jossa brändit kysyy sulta sun mielipiteitä eri asioista. Ajankäyttössä palkitaan rahanarvoisilla palkinnoilla. Mainostaja saa aitoa palautetta, kehitysehdotuksia ja myyntiä. Sitten sä taas saat rahanarvoisia palkintoja, etuja ja uusia löytöjä. Eli käytännössä kaikki voittaa ja ketään ei keskeytetä. Ja kaikki tapahtuu yhteisellä suostumuksella. So it's a match made in heaven. Joko mennään?